Arvoisa puhemies, tuomioistuimen määräämä raipparangaistus, jossa rangaistava sidotaan telineeseen ja hänen selkäänsä ja takamuksiaan hakataan kepillä, on epäeettistä ja ihmisarvoa alentavaa. Ja Malesiassa tämä käytäntö on jo epidemian mittasuhteissa. Valtio, joka katsoo, että ruumiillinen rangaistus ja kuritus on tehokas keino rikollisuuden estämiseksi, ei ole oikeusvaltio, ja EU:n ei tule lisätä kauppaetuuksia tällaiselle valtiolle. Tällaiset julmat ja epäinhimilliset rangaistusmuodot tulee lopettaa, tapahtuu ne missä maassa tahansa. Tämän päätöslauselman myötä parlamentti aivan oikein kehottaa Malesian viranomaisia lopettamaan välittömästi ruumiillisen rangaistuksen ja kidutuksen niin lainsäädännössä kuin käytännössä. Kiitoksia, puhemies. Vielen Dank, Herr Kollege Repo. Als nächstes für eine Minute Frau Kollegin Geringer de Oedenberg. Dziękuję, panie przewodniczący.